No niin, tervetuloa seuraamaan tätä rippikouluinfoa. Näin videon välityksellä. Mun nimi on tosiaan Anniina Nylund ja toimin täällä Noormarkun seurakunnassa nuorisotyön ohjaajana ja myös sitten rippikouluvastaavana ainakin nyt tämän vuoden loppuun asti. Tämä info näin videon muodossa on hyvä tietopaketti, jos et päässyt paikalle 5. päivä noihin infoihin tai sitten muistiin virkistykseksi, vaikka oisitkin ollut paikalla. Meidän aiheita tänään on tosiaan rippikoulut vuonna 2026. Sitten käydään läpi nopeasti seurakuntaan tutustumisjaksoa, sitä, että mitä tapahtuu, jos käyt rippikoulun muualla, ilmoittautumisesta, puhutaan ryhmäjaosta. Kysymyksiä valitettavasti ei tämän videon välityksellä pysty lähettämään, mutta niihin vastailen mielelläni sitten kyllä esimerkiksi sähköpostitse tai puhelimitse. No käydään läpi vähän näitä rippikouluja, mitä meillä on tarjota vuodelle 2026. Tämä on tutun näköinen taulukko, mikäli olet Riparilehden saanut ja sitä lukassut, tai sitten meidän nettisivuja tutkaillut. Niin tämmöinen samanlainen taulukko sieltä löytyy. Käydään näitä nyt vähän läpi yksityiskohtaisemmin sitten, että mitä nämä sisältää. Tosiaan rippikoulut vuonna 2026, eli nyt sitten vuonna 2011 syntyneet nuoret on aloittamassa tätä rippikoulumatkaa. No N1 on tämmöinen City-ripari, päivärippikoulu, jonka aktiivijakso on tuolla talvilomaviikolla, eli viikolla 8. Se on 14-19. päivä helmikuuta ja on täällä Noormarkun seurakuntatalolla. Sen lisäksi se sisältää ennakkopäiviä 1-2 kappaletta ja sitten sen seurakuntaan tutustumisjakson, niin kuin muutkin rippikoulut. Tosiaan toi aktiivijakso ei kestä ihan sitä koko viikkoa, niin sieltä jää sitten loppuviikosta kyllä muutama lomapäiväkin vielä. Voi ladata akkuja ennen kuin koulutyö taas alkaa. Tämä City-ripari on nyt ajateltu, että se palvelisi parhaiten esimerkiksi semmoisia urheilevia nuoria, jotka ei pysty sitten kesäaikaan irrottautumaan esimerkiksi harjoittelusta tai on paljon otteluita, missä täytyy olla läsnä tai muuten ei pysty siihen leirijaksolle irtaantumaan sitten kesäaikaan. Tai sitten yhtäläisesti sellaisille nuorille, jotka kokee, että se leirimuotoinen rippikoulu ei tunnu omalta, niin päivärippikoulu on siihen hyvä vaihtoehto. Tämä päivärippikoulu on maksuton, mutta se sisältää sitten kyllä ruokailun sitten aktiivijakson ajan. No tämän City-riparin konfirmaatio on toukokuulla, eli 24. päivä toukokuuta, ja ilmoittautumisen yhteydessä voi valita, että toivooko konfirmaatiota Noormarkkuun vai Pomarkkuun. Me pyritään näitä toiveita toteuttamaan näiden konfirmaatioiden osalta, mikäli se on järkevää. Eli mikäli molempiin tulee ilmoittautuneita, niin sitten voidaan molemmissa kirkoissa
järjestää erikseen konfirmaatiot, mutta mikäli näyttää siltä, että tarpeeksi nuoria ei ole, niin sitten konfirmaatio on Noormarkussa. Kello 10 silloin toukokuun 24. päivä. No huomattavaa on, että tosiaan se seurakuntaan tutustumisjakso jatkuu vielä sen aktiivijakson jälkeen. Eli rippikoulu päättyy sitten vasta konfirmaatioon. Siellä tosiaan on vielä sen aktiivijakson jälkeen tulossa muun muassa pääsiäistä ja muuta, mitkä liittyy siihen tutustumisjaksoon. No sitten tämä N2 on tämmöinen hybridimalli, eli se sisältää lähiopetuspäivät, eli tämmöiset päivärippikoulupäivät Noormarkun seurakuntatalolla ja sen lisäksi lyhyemmän leirijakson. Se ajoittuu tuonne kesäkuun toiselle viikolle, eli 7-13. päivä kesäkuuta sen aktiivijakson aika. Ja siihen aktiivijaksolle tosiaan sijoittuu sitten ne sekä lähiopetuspäivät että myös se leirijakso. Se leirijakso on Junnilassa ja on kestoltaan 2-4 vuorokautta, riippuen vähän siitä, että jaetaanko tämä ryhmä kahtia. Eli tämä on nyt ajateltu semmoiseksi, että tämä ryhmä on mahdollista jakaa kahtia, tämmöiseen A- ja B-ryhmiin. Tämä oli nimittäin tämän kesän suosituin leirimuoto, tämä hybridi. Sinne olisi ollut enemmän halukkaita kuin voitiin ottaa turvallisuussyistä, niin nyt on sitten ajateltu, että tarjotaan tämmöinen mahdollisuus, että se voidaan kahtia jakaa. Mikäli tosiaan ei jaeta, niin silloin leirijakso on vähän pidempi, eli tuo 4 vuorokautta, mutta sitten jos jaetaan, niin silloin se on sitten lyhyempi, 2 tai 3 vuorokautta. Konfirmaatio tällä hybridileirillä tai tällä hybridirippikoululla, on kesäkuussa sitten 14. päivä, eli sen aktiivijakson päätteeksi saman viikon sunnuntaina konfirmoidaan. Siellä tosiaan on myös nyt 2 vaihtoehtoa, että voi toivoa, että haluaako konfirmaation Noormarkkuun tai sitten Lapioon. Huomatkaa tässä, että sinne lehteen on tullut painovirhepaholainen, eli leirijakso tosiaan on, tai se aktiivijakso päättyy vasta silloin 13. päivä, ja sitten se leirijakson pituus voi olla 2-4 vuorokautta. No sitten näiden päivärippikoulun ja hybridin lisäksi meillä on 2 ihan perinteistä rippikoulua, tämmöistä leirimuotoista rippikoulua. Ja ne leirit sijoittuu tuonne heinäkuulle. N3 on tuossa heinäkuun puolivälissä 13-18. päivä heinäkuuta Hakoniemen leirikeskuksessa Kankaanpäässä. Ja sitten toi N4 rippileiri on siellä heinä-elokuun vaihteessa, eli 27.7.–1.8. Sekin siellä Hakoniemessä. Ja molemmissa näissä myös konfirmaatio sitten sen leiriviikon päätteeksi sunnuntaina. N3 konfirmaatio on Noormarkus kello 10 ja sitten toi N4 konfirmaatio Pomarkun kirkossa kello 13. No sitten muutama sana siitä seurakuntaan tutustumisjaksosta. Eli rippikoulu alkaa tosiaan marraskuussa tämmöisen yhteisellä rippikoulustartilla. Sen lisäksi sitten lähdetään tälle tutustumisjaksolle, jossa on ajateltu, että ryhmän kanssa muun muassa käydään kauneimmat joululaulut. Sitten on tämmöinen jumalanpalveluspäivä,
johon sisältyy myös messuopetusta. Sitten on yhteinen messu, missä on ajateltu, että nuoret mahdollisuuksien mukaan olisi avustavissa tehtävissä, esimerkiksi vaikka lukemassa lukukappaleita tai keräämässä kolehtia tai muuta. Sitten siellä on nuorten ilta ja näissä sitten rippikouluryhmissä, mihin liittyy tuo leirijakso, niin pidetään tämmöiset leiri-illat. No sitten itsenäisesti tulee käytäväksi jouluajan ja pääsiäisajan Jumalan palvelukset. Tästä puuttuu vielä nyt sitten ryhmän kanssa käytävistä muun muassa esimerkiksi diakoniapäivä ja muuta sellaista. Mutta pääsääntöisesti tässä on lueteltu ne tärkeimmät tutustumisjakson osaset. No, itsenäisesti käytävistä todennäköisesti tulee palauttaa jonkinnäköinen tehtävä ja sitten muuten käydään sen oman ryhmän kanssa näissä tapahtumissa ja tutustumispäivissä. Tämä johtuu nyt siitä, että ollaan ajateltu, että luovutaan niistä perinteisistä riparipasseista. Eli näistä tämmöisistä kontrolloinnin välineistä pyritään pääsemään eroon. Ja tosiaan aloitetaan se rippikoulumatka yhdessä sen ryhmän kanssa jo heti alusta alkaen. Näin ne leiriläiset tulevat toisilleen tutuiksi, mutta myös sitten tutuksi tulee työntekijätkin siinä samalla. Ja tehdään tätä matkaa sitten tosiaan jo alusta asti yhdessä. Niiden riparipassien kanssa on varsinkin sitten kevään tullen jo vähän ongelmaa, kun ne saattaa olla hukassa tai sitten ne on käynyt pesukoneen kautta kerran tai kaksi ja sitten ne on 4 eri osassa ja sitten ne ei aina muistu mukaan näihin tapahtumiin ja sitten on sellaisia irtolappuja taskut täynnä. Niin käytäntö on opettanut, että ehkä niistä voidaan jo sitten luopua. Ja tosiaan tässä nyt sitten myös tämmöinen ryhmäytymisen näkökulma on, että sen oman ryhmän kanssa kuljetaan. Mutta näistä tosiaan tulee sitten tietoa ja aikatauluja myöhemmin, kun ryhmäjaot on sitten saatu selville. No, jos käyt rippikoulun muualla, eli esimerkiksi jonkun järjestön kautta, toisessa seurakunnassa tai vaikka urheiluriparin kuortaneella tai mitä tahansa muuta, niin tulee silti ilmoittautua tällä meidän sähköisellä lomakkeella. Silloin ensimmäiseksi ryhmätoiveeksi valitaan muu rippikoulu ja 2 muuta ryhmää voisit valita vapaasti. Se järjestelmä pakottaa valitsemaan myös ne kaksi muuta vaihtoehtoa. No sitten siellä lomakkeen loppupuolella on tämmöinen muuta laatikko, mihin voi vapaasti kirjoittaa, niin sinne olisi hyvä kirjata, missä se rippikoulu sitten suoritetaan. Sitten sieltä järjestöstä tai missä se rippikoulu suoritetaan, niin olisi hyvä selvittää, että missä he toivoo, että tämä seurakuntatutustumisjakso suoritetaan. Usein se on niin, että he toivovat, että se suoritetaan täällä omassa kotiseurakunnassa jonkun ryhmän mukana tai muuta, niin siitä olisi hyvä tulla tieto sitten meille. Samoin, jos haluatte, että konfirmaatio on täällä kotiseurakunnassa jonkun rippikouluryhmän mukana, niin siitäkin on hyvä ilmoittaa. Mikäli se on jo tiedossa nyt ilmoittautumisvaiheessa, niin sen voi tuohon muuta laatikkoon kirjoittaa tai sitten myöhemmin olla meihin yhteydessä. No se ilmoittautuminen sitten, se alkaa tosiaan nyt 6. päivä 10. maanantaina kello 18 ja sulkeutuu sitten 12. päivä 10. Juuri ennen puolta yötä, eli kello 23.59. On hyvä huomata, että
tämä ilmoittautuminen ei ole nopeuskilpailu. Eli ryhmäpaikkoja ei jaeta sen mukaan, että missä järjestyksessä ilmoittautuu, vaan ryhmäjako alkaa sitten vasta ilmoittautumisen jälkeen. Ilmoittautuminen tapahtuu tosiaan tämmöisellä sähköisellä lomakkeella, ja se löytyy osoitteesta kirkkoporissa.fi/riparit/Noormarkku. Siellä on sivun alalaidassa on tuommoinen siirry ilmoittautumaan tästä linkki, niin sitä painamalla pääsee sinne sivustolle. Katsotaanpa, jos mä tästä pääsisin näyttämään teille niitä sivuja. Elikkä se kirkkoporissa.fi/riparit/Noormarkku vie tämmöiselle sivustolle. Tämän kautta pystyy katsomaan myös muiden seurakuntien rippikoulutietoja ja mitä heillä on tarjolla. Mutta meidän Noormarkun seurakunnan rippikouluryhmät löytyy tästä jo aiemmin vilahtaneesta taulukosta. Ja sitten kun tätä selataan alaspäin, täällä on vähän ohjeita, että miten kannattaa valmistautua siihen ilmoittautumiseen. Täältä löytyy myös mun yhteystiedot, mikäli jotain kysyttävää ilmenee. Ja sitten täältä alalaidasta tosiaan löytyy tämä linkki siihen ilmoittautumiseen. Jos sitä linkkiä nyt painaisi, niin se ilmoittaisi, että lomake ei ole vielä aktiivinen. Mutta mulla on täällä tämmöinen demoversio, niin katsotaan, että millainen se lomake sieltä sitten on, kun se aukeaa. Eli se näyttää sitten tältä. Siinä on vähän aluksi infoa ja tosiaan huomaatkaa, että voi ilmoittautua ihan mihin tahansa tällä lomakkeella olevista ryhmistä riippumatta siitä, että millä alueella asuu. Eli kaikki on ehdottoman tervetulleita ihan kaikille rippikouluryhmille tai leireille. No sitten tässä tosiaan alkuun on heti tässä lomakkeella tämä kaverikoodi. Kaverikoodi toimii sillä tavalla, että mikäli on sellainen nuori, joka on jo ilmoittautunut ennen teitä, niin hän on saanut tämmöisen kaverikoodin, jonka hän voi antaa yhdelle kaverilleen, jonka toivoo sinne samalle leirille. Sitten se kaverikoodi syötetään tähän lomakkeen alkuun, jolloin se täyttää jo valmiiksi nämä ryhmätoiveet, jotka on sitten siinä kohtaa samat kuin sillä aiemmin ilmoittautuneella kaverilla. Jos teillä ei ole kaverikoodia vielä, niin saatte oman kaverikoodinne sitten, kun olette ilmoittautunut, ja voitte antaa sen sitten eteenpäin yhdelle kaverille. Ja kaverikoodien mukaan yritetään niitä ryhmäjakoja sitten tehdä, että kaverit pääsisivät samalle leirille, mutta muuta informaatiota näistä kavereista ei oikeastaan sitten seurata. Eli jos toivoo kaveria samalle leirille, niin kaverikoodia käyttämällä sitten. No sitten tosiaan tämä järjestelmä pakottaa valitsemaan 3 ryhmätoivetta. Lehdessä luki, että niitä tulisi antaa 4, mutta kun meillä on 4 ryhmää,
niin yhden niistä voi sitten tiputtaa pois. Pääsääntöisesti näiden pitäisi kaikkien nyt sitten olla näiden 3 sellaiset ajankohdiltaan sopivat. Mutta mä oon nyt tehnyt niin, että mä pyrin menemään aina sen ensimmäisen ryhmätoiveen mukaan, eli tämän 1. Mutta jos ei sitä mitenkään pystytä toteuttaa, niin sitten on tämä 2. ja sitten 3. Eli ihannetilanteessa kaikki pääsisi siihen ryhmään, minkä on ensimmäiseksi tänne laittanut, mutta valitettavasti se ei aina ole mahdollista, niin sitten on nämä 2 muuta vaihtoehtoa täällä. Ja täällä tosiaan pystyy nyt valitsemaan. Laitetaan esimerkiksi nyt toi päivärippikoulu tuohon ensimmäiseksi toiveeksi, sitten vaikka toi hybridi, ja sitten 3. vielä vaikka toi viimeinen Hakoniemen leiri tuolta. Toki jos haluaa, niin voihan tänne sitten laittaa vielä sen viimeisenkin, mutta sillä ei nyt niin käytännön merkitystä sitten ole. No sitten, koska siellä oli tosiaan niitä vaihtoehtoja niiden konfirmaatioiden ajassa ja paikassa, niin tämä nyt sitten pakottaa valitsemaan täältä, että vaikka täällä ei olisikaan sinulla sitä N1 ryhmätoiveena, niin silti tulee valita se sopivampi konfirmaatioaika ja paikka. Nämä koskee nyt sitten tosiaan sitä City-riparia ja hybridiä. Sitten täällä tulee henkilötiedot, eli etunimet, sukunimi, henkilötunnus, syntymäaika, osoite, postinumero, postitoimipaikka, nuoren oma puhelinnumero ja nuoren oma sähköpostiosoite. Sitten tämä tiedustelee, että saako lähettää sähköpostitse tietoa seurakunnan nuorten toiminnasta. Tämä lähinnä koskee nyt sitä rippikoulun jälkeistä aikaa, eli esimerkiksi mainosta isoskoulutuksesta tai muusta. Eli ehkä semmoinen 2-3 sähköpostia saattaa tulla, mutta ei pommiteta koko aikaa. Mutta sitä tässä tiedustellaan. Koulu ja luokka. Sitten ruoka-aineallergioita tai muuta erityisruokavaliota, jos on, niin siitä olisi hyvä mainita tässä. Tarkempi ruoka-aineallergialomake tulee kyllä sitten täytettäväksi ennen aktiivijaksoa, mihin voisit tarkemmin listata vielä. Mutta on hyvä tässä kohtaa jo mainita, mikäli jotain on. Ja varsinkin, jos on jotain todella vakavaa, että on vaikka anafylaksian riskiä tai muuta, niin ehdottomasti sellaisista jo tieto meille tässä vaiheessa. Niin voidaan valmistautua sitten ja varautua. Sitten täällä on tosiaan tämä muuta laatikko, johon voi sitten kirjata muun muassa oppimisvaikeuksista tai erityispiirteistä tai muuta. Tai sitten jos vaikka nuoren elämässä on tapahtunut nyt just jotain, mikä suuresti vaikuttaa esimerkiksi olemiseen tai muuten siihen rippikouluun, esimerkiksi läheisen kuolemaa tai sairastumista tai muuta tällaista, minkä katsotte, että olisi meidän myös hyvä täällä päässä tietää. No sitten kastettu, onko, sitä kysytään, ja sitten seurakuntaa, jossa on kirjoilla. Mikäli lasta ei ole kastettu, niin se ei ole ongelma. Voi silti käydä rippikoulun. Ja sitten ennen sitä aktiivijaksoa käydään keskustelua siitä, että toivooko nuori, että hänet kastetaan, ja sitten sitä myötä myös konfirmoidaan. Se ei ole pakollista, mutta ilman kastetta ei voida konfirmoida. Mutta rippikoulu voi käydä siis myös ilman sitä konfirmaatiota. Sitten täällä kysytään, että saako nuoresta otettuja kuvia käyttää viestintämateriaaleissa ja somessa. Sitten huoltajan tiedot tulee tänne. Voi myös antaa toisen huoltajan tai etävanhemman tiedot, mikäli haluaa.
Ja sitten tulee laskutettavan tiedot. Eli tässä on nyt hyvä huomata, että se lasku nimenomaisesti lähtee nyt sit siihen sähköpostiosoitteeseen, joka tänne on laitettu laskutussähköpostiosoitteeksi. Eli huomatkaa se. Se lasku tosiaan tulee sähköpostilla ennen sitä aktiivijaksoa, eli sanoisin, että varmaan siinä toukokuun aikana laskut lähtee eteenpäin. Sitten siellä on tietosuojaselosteesta vähän kerrottu ja sitten ollaan päästy lomakkeen loppuun ja täältä tosiaan sitten lähetä painikkeella voi lomakkeen laittaa eteenpäin. Palataan tänne ilmoittautumiskohtaan PowerPointissa. No, ryhmäjako suoritetaan sitten tosiaan tämä ilmoittautumisajan päätyttyä. Ja siitä omasta ryhmästä saa tiedon sähköpostilla viimeistään lokakuun lopussa. Ja se tieto lähetetään niin rippikoululaiselle itselleen kuin sit myös huoltajalle. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin ryhmäjako pyritään tekemään se ensimmäisen ryhmätoiveen perusteella, mutta aina se ei ole mahdollista ja sen takia sitten se toisen ja kolmannen vaihtoehdon tulee olla myös ajankohdiltaan sopivat. Jotain muokkauksia voidaan tehdä esimerkiksi, että jos vaikka N3 olisi ajankohdaltaan leirille sopivampi, mutta se konfirmaatioaika ei käykään, niin sitten voidaan keskustella, että josko sitten konfirmoidaankin se N4 ryhmän kanssa vasta tai muuta tällaista. Mutta tietysti lähtökohta on se, että sen oman ryhmän kanssa sitten myös se konfirmaatio suoritetaan. Ja tosiaan, jos vielä jää jotain kysyttävää, tulee mieleen jotain, niin minuun saa ottaa ehdottomasti yhteyttä. Olen täällä ihan sitä varten, että vastaan kysymyksiin. Minuun saa yhteyden parhaiten sähköpostilla tai sitten puhelimitse tietysti myös. Sähköpostia voi laittaa osoitteeseen anniina.nylund@evl.fi ja puhelinnumero on 050 338 7533. Ja ne tosiaan löytyy niin siitä Ripari-lehdestä kuin myös sitten tuolta nettisivujen kautta. Ilmoittautuminen, kun aukeaa silloin maanantaina 6. päivä, niin on silloin kyllä tavoitettavissa varmaankin ainakin sinne 8 asti illalla. Olen koneen ääressä varmistamassa, että lomake toimii ja muuten kaikki pelittää niin kuin pitää. Eli voi olla silloinkin matalalla kynnyksellä kyllä yhteydessä, mikäli jotain ongelmaa on tai tulee jotain kysyttävää sen lomakkeen täytöstä. Mutta nyt tosiaan on aika jäädä odottelemaan ilmoittautumisajan alkua ja kiitos teille mielenkiinnosta ja tosiaan olkaa yhteydessä, jos jotain kysyttävää ilmenee. Oikein ihanaa alkanutta syksyä teille kaikille. Moikka!